Very beautiful morning from Finland. Oikein ihanaa kaunista aamua kaikille. I am Tuija Robbins and we are warmly welcoming you all into our Ask project. And for today's morning meditation, which is preparing the way for the Christ. Olen Tuija Robbins ja toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi tämän aamuiseen mietiskelyyn, jossa mietiskelemme Kristuksen jälleen tulemisen valmistamista. And of course this is not morning for everybody, but for us here in Europe this is morning and really beautiful. Sun is shining here and it is very calm. Todellakin tämähän ei ole aamu kaikille, vaan meille, jotka ovat täällä Euroopassa. Ja todella ainakin täällä meillä päin aurinko paistelee täydeltä terältä ja on hyvin tyyntä ja kaunista. And also the birds are singing outside, telling us that the spring is here in the north. Ja linnut laulelee kertoen meille, että kevät on tullut tänne etelään ja tänne pohjoiseen. This meditation is asked by DK to do every Thursdays. Ja tämä mietiskely on mestari DK:n taholta pyydetty tekemään joka torstai. It is good to follow our inner insights, what might come in this meditation, so please have a pen and your notebook available. Ja on hyvä seurata näitä sisäisiä näkemyksiä, joita tulee tässä mietiskelyssä, eli on hyvä pitää muistikirjaa ja kynää esillä. The greatest event which is before all of us is His coming. Tämä suurin tapahtuma, joka on meidän edellämme, on todellakin hänen tulonsa. In this kind of world situation when everywhere there are crises and problems and different groups are against each other, maybe it is not so the thing that we would think so much, because the outer events are taking our awareness. Kun on tällainen maailmantilanne, että ryhmät ovat toisiaan vastaan ja kaikkialla on kriisejä ja ongelmia, niin ehkä emme ajattele tätä tulevaa tapahtumaa, koska se pitää meidät niin kiinni tällä ulkoisella tasolla. But this is one of the signs how the humans are reacting to these energies. Mutta tämä on yksi syy, minkä takia ihmiskunta vastaa tällä lailla näihin energioihin. One reason is that there has been Shambhala impact, and all these Shambhalic energies as well are affecting in human consciousness and especially the unconsciousness. Ja nämä energiat, Shambhalan vuodatus, joka oli joku aika sitten vuonna 2000, saa aikaan myös ihmiskunnan reaktioita, ihmisen tietoisuuteen. Nämä asiat vaikuttavat ja varsinkin tuohon alitajuntaan. Keeping these things in mind that we are really needed to strengthen our alliances. Meitä todella tarvitaan, on hyvä pitää mielessä, ja varsinkin meidän verkostoitumista. Se on erittäin tärkeä asia. In this meditation let us all align with these forces which are working for him. Ja tässä mietiskelyssä todella virittäydymme niihin voimiin, jotka työskentelevät hänen puolestaan. So let us start, and we can start by inaudibly sound Om 3 times. Aloittakaamme niin, että lausumme Om äänettömästi 3 kertaa. And try to recognize his vibrations.
Pyrit tunnistamaan hänen värähtelynsä and try to respond to these vibrations. Ja pyri myös vastaamaan hänen värähtelyihinsä. And now see every disciple and the members of this group in the light of the soul. Näin nyt kaikki oppilaat ja ne, jotka ovat tässä mietiskelyssä mukana sielun valossa. Attempt to recognize the energies, the quality of this group. Pyri tunnistamaan ne energiat ja tämän ryhmän laatu. Focus, if you have any triangles, focus on your triangles. Keskittäydy nyt, jos sinulla on omia kolmioita, keskittäydy nyt niihin. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of this group and through the members of your triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta, joka kulkee tämän ryhmän ja myöskin kolmion ryhmän jäsenten välillä. And now, formulate clearly to yourself and in your own words the answers to the following questions. Muodosta nyt selkeästi omin sanoin itsellesi vastaus seuraaviin kysymyksiin. As a member of the new group of world servers, what is my specific fixed intention at this moment of dedicated contact with my soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on tällä hetkellä minun erityinen ja pysyvä aikomukseni sielussani olevassa omistautuneessa yhteydessä?
Is my concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention, as far as I am permitted to know it? Onko minun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräni linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kun minulla on siitä sallittu tietää? Have I in my own personal daily life earned the right because of definite effort and not so much because of success to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta, eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? And now, having answered these 3 questions in the light of the soul, and let us say then with emphasis, vastattuamme näiden 3 kysymykseen sielumme valossa, lausukaamme ajatuksella. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Visualize now the world situation as best you can and in terms of your major world interest.
and with knowledge of world affairs you may possess. Visualisoi nyt maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet. Sen mukaisesti, mikä on pääasiallisin kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. See the mass of men everywhere glowing with a dim light. Näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. And here and there, points of brighter light, where the members of the new group of world servers and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssa ihmistensä hyväksi. Now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Nyt visualisoi luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity and slowly merging with the light which is already in men. Näe se hitaasti virtaamassa kohti ihmiskuntaa ja sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa.
And let us say now the first stanza of the Great Invocation. Lausukaamme nyt ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Let us ponder upon the reappearance of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt Kristuksen jälleen tulemista. We realize that no matter by what name he may be called in many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti se sama suuri identiteetti. We reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mietiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. And we are ready to say the second stanza of the Great Invocation. And let us try to really use these energies to prepare inwardly men's minds and hearts. Lausumme seuraavaksi seuraavan stansan suuresta invokaatiosta ja pyrkikäämme näkemään energisesti ja sisäisesti, kuinka tämä stansa valmistelee ihmisten mieliä ja sydämiä. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan.
Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Keskittäydy nyt lujaan päätökseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Realize that in so far as you can do these things, you are attempting to blend your personal will with the divine will. Oivalla, että siinä määrin kuin kykenet tekemään näitä asioita, pyrit yhdistämään persoonallisen tahtosi jumalalliseen tahtoon. Let us say the third stanza of the Great Invocation. Lausukaamme nyt kolmas stanza suuresta invokaatiosta. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Now lay your practical plans for the coming week. Nyt tee tulevan viikon käytännönläheinen suunnitelma. Consider what you could do during the coming week to further the preparations of the coming of the Christ. Pohdiskele nyt niitä käytännön toimia, mitä pystyisit tekemään tulevan viikon aikana edistääksesi Kristuksen tulon valmistumista.
Let us all visualize how we all belong to this great enterprise upon earth, moving together in different countries, in different groups, and trying to do the best we can. Visualisoi, kuinka me kaikki kuulumme tähän maailmanlaajuiseen pyrkimykseen. Eri ryhmissä ja pyrkien tekemään tämän työn. Within the presence of the angel, enkelin läsnäolossa. Let us emphasize our purpose. Ilmentäkäämme tarkoitustamme. And let us say together, ja sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name. Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Visualize that this coming week you are working consciously, we are working consciously for him. Näen nyt mielessäsi, että tämän tulevan viikon aikana työskentelet tietoisesti, me työskentelemme tietoisesti hänelle. And for the end let us sound Om 3 times, dedicating our threefold personality to the work of preparation. Ja tähän lopuksi lausumme 3 Om, omistaen kolminaisen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Dearest friends, thank you again very much for your participation and for your presence. Ja rakkaat ystävät, kiitos jälleen kerran osallistumisestanne ja läsnäolostanne. Tomorrow we are going to have at the same time the webinar, and it is in English about dissipating clamors. There is going to be discussion and then also group meditation, very important work. Ja huomenna tähän samaan aikaan meillä on webinaari, joka on kyllä englanniksi, ja se käsittelee erittäin tärkeää asiaa, ihmiskunnan harhojen hävittämistä. Siinä keskustellaan ja on myöskin mietiskely.
But now we wish you a beautiful day. Have a good night, whom have the night, or have a beautiful morning as it is here in Europe. Ja oikein ihanaa päivää kaikille, oikein hyvää huomenta kaikille. And now namaste from the Temple of Silence. Ja nyt namaste täältä hiljaisuuden temppelistä. through